kaikille, ja nyt mä kuvaan uutta paketin avausvideota. Ja eikö haluta avaamaan tätä pakettia? Katsotaan nyt yhtä kapaa. Nyt se on kapaa. Muistakaa paljon paljon pistä tykkää tästä videosta ja muistakaa tietää mun kanavalla aatsepitoksessa. Eikä aloiteta. Niin. Ja tää on siis Savonolta tilattu. Tältä. Koska Zandossa on hyvin vaatteet ja no silleen, no sieltä löytyy kalliita, tosi kalliitakin. Ja sit myös löytyy se kohtuuhintasi. Niin sen takia. Ja tilauslista ja palautusohjeet. Eikä aloita sitten availemaan. Tää on yksi semmonen juttu, joka ei ole mulle, mut muut on. Ja joo, otanko näistä mun kengistä ihan ensin. Nää siis ei oo mikään sellaiset kovin kalliitunut, mut nää oli ihan superhienot. Eli nää oli kuokkakengät, siis se saavasvaralliset kuokkakengät. Ja mulla on suuret odotukset näistä. Vaikka nämä maksoo 50 ja on vaarallisiksi, eli näiden piti olla ylipalvelusapaa ja mä olen lyhyt omasta mielestäni, niin totekin ei mene ylipalven, koska mä en ihan ole palvelussa olisi kuitenkaan. Mutta nämä näyttää ihan superkivolta. Wow, nämä on ihan supermakeet. Mä en kestä, ja siis tää koko näyttää tosi hurjan karkealta, mutta se on oikeasti aika lyhyt silleen. Kun tähän, tässä on kuitenkin tää. Ja vaikka se luki, että kannattaa ottaa isompi, ei kun pienempi, mitä on oikeesti, niin mä silti otin tavallisen, koska tää, musta tuntuu, että se on tää varsipaa. Ja tää näyttää niin kivalta. Mut toivottavasti. Mä kirjoitan muuten tonne alas. Sit edne. Mä kirjoitan sinne, että palautis mä vai miten pidis mä. Joten jos haluat tietää, niin katsokaa tässä alhaisessa tuossa tiedossa. Mä otan nää nyt sitten pois, eli nää oli tällaiset. Ja nää ei ollu kovin kalliit sille, vaikka nää kengät onhan perushintaiset. Ehkä joku halvakin kengis, mutta joo, riippuu vähän merkistä aina. Sitten tää ei ollu mulle. Mut mä nyt voin kuitenkin näyttää, että tää on Guessin juttu. Ja tää on siis AirPods kotelo. Ja niin. Mut tää ei ollu mulle, koska mähän en omista AirPodeja ollenkaan, niin silläkin. Mut nää on USA semmonen mun mielestä. Mä en tiedä, onko se valonpunainen vai sellainen peike, mutta se sitten. En tiedä, meneekö tää palautukseen. Jos tää on peike, niin sitten vaan menee, mut jos tää on vaaleanpunainen, niin sitten tää ei. Keltainen askuikin. Niin sitten on viimeinen tavara. Eli mun koulurappu. Mä oon niin monta vuotta halunnut sellaista kunnallisreppu, joka voi oikeesti käy, niin nyt se tuli. Wow, tsi wow. Täällä on mun unelmien reppu, tässä ei mitään vaatteita sinänsä ollut. Mut siis tää on ihan super ihan. Eli tää on siis Kiplingin reppu. Mä voin näyttää silleen pikaisesti, et millainen tää on. Mutta sitten siinä koulurepun esittelyvideossa mä näytän siis sitä paremmin. Ihan aikana tää on vaaleanpunainen ja mun piti eka ottaa semmonen desikuolireppu, missä on semmonen mikkihiiri, mutta mä tulin siihen tulokseen, että se ei ole hyvä, koska se ei ole hyvä, se tekee, koska millä onkin? Jaa. Koska desikuolin tavarat, niistä ei ole kovin hyvää kokemusta. Joo, tässä on tämmönen tasku. Ja sitten tää löytyy tää isompi. Tää on super hieno. Vau, wow, kattokaa. Tää on tosi tilaampi kuin mä oletin. Varmasti ei parempi kuin se desivuoli. Mä oon tyytyväinen tää. Ja tää on se mun koulureppu. Joo, täällä on näitä taskuja.
etulokeroa ja kaikkea tällaista, niin, koska mun mielestä repus pitää olla taskuja paljon. Kaikki tämmöisiä sivutaskuja ja tällaisia, koska mun mielestä on tyhmä, jos ei ole mitään. Se taskuhan on kiva laittaa kaikkea pientä. Ja sitten kirjat tulee tonne, jos nyt hirveästi nykyään käytetään edes kirjoja. Mutta joo, nää on sitten sit tälleenkin, mutta näistä tulee sitten avautuu isommalle. Ja silleen. Ja nää ei oo semmosia, ei näe sellasia kunnollisia karvasia näissä. Ihan tyhmää. Mielestäni oli ihan niin tässä karvaset apina, mikä näissä olikku. Mut nykyään näissä on tämmönen. Tai sit semmonen karva juttu vielä jossain malleissa. Mut tänään se paremmin koululautun esittelyvideossa. Tai siis reppu. Ja mä oon tullut ehdottaa sen tulokseen. Mä en enää ikinä käytä koulussa laukkua. Se on niin huono idea. Siis ehkä joo joskus, jos ei oo muita enää kirjoja käytössä. Niin ehkä silloin, mutta ei niinku muuta. Itse on tosi huono kokemus laukun käyttämisestä, koska se laukku ei enkä kestä, mikä mulla oli. Ei kestänyt joka päivässä käyttöä. Mutta tota, sitten Kiplingin päämatto, tää oli tosi kallis. Se toinen, tää maksoi 100 euroa. Niin, siis 99 euroa, niin mä uskon, että tää on hintansa arvoinen, toivotaan. Ja tää oli siis kaupunkilaukku, niin en tiedä kestääkään. Mutta toivotaan, she do that. Mutta joo, tällaista mulla kyllä tekis mun ihan sairaan paljon avaa tää, mutta ehkä mä taas sitten sen lahjan saajan avata tää. Ja ehkä se sitten selviä. Mutta joo, kenestä mä oonkin ihan super tyytyväinen ja mä kirjoitan alas, että otetaanko näistä sopivia ja mitä kaikkea muuta. Mutta joo. Ne on niin ihana. Tulee varmasti talvella hyvän käyttö. Ja ne korot ei mun mielestä ollut kuin ehkä 5 senttiä korkeet, jos niistä miinustetaan se. Ottakaa, mä voin jo näyttää. Nää ei ole ollut kuin 5 senttiä, jos miinustetaan tää ja tää oli pari senttiä. Jos mä ollut sitä sitten 5. Näyttää ihan älyttömän kiva, mutta kestääkö näitä käytössä kuitenkaan? Koska talvella on kaikki lunta ja kaikkea. Mut onneksi näissä on kantapään kovike, koska mun mielestä on tosi tärkeä jengis. Mut saa nähdä, että pysyykö nämä. Mutta siis tarkoituksenahan oli, että näkee farkkujen päällä. Koska mä en mitään hametta käytä. Siis joo käytä ehkä kesällä, mutta en todella talvella. Niin toivotaan, että nämä on hyvät. Mutta joo, mä kyllä sitten aloitettiin ja pidettiin ja pidettiin vai pidettiin mitään. Mutta joo, mä saan varmaan pakupista, että jos tykkäsit tällaisista videoista, haluat ehdottomasti lisää tällaisia videoita. Ja muistakaa lukea tuon ahdun tiedot. Ja muistakaa tilata mun kanava. Ja muistakaa varmaan pakupista pystyy. Ja tilatkaa mun kanava ahdusta tilaksi. Kiitos ihan super paljon kaikille tilaajille ja se sitten ensi videoa.